Miten susta voi tulla yhtä hyvä sisällöntuottaja kuin MrBeastistä? Sun täytyy ainoastaan aloittaa ja uskaltaa kokeilla. Moikka, mä oon Ville, mä oon sisällöntuottaja, somestrategisti ja artistimanageri. Tällä kanavalla mä näytän konkreettisesti, miten mä teen näitä töitä ja toivottavasti säkin opit tästä jotain. Mitä mä tarkoitan sillä, että sun pitää uskaltaa aloittaa? Sitä, että sosiaalisen median taidot ei tule meille mitenkään synnynnäisenä, vaan kaikki tää pitää opetella. Ja tiettyyn pisteeseen asti sä pystyt tekemään tän teoriana, sä pystyt lukemaan tarinan kerronnasta, sä pystyt lukemaan editoinnista, ja sä pystyt harjoittelemaan olemaan itsevarma kameran edessä. Mutta jos sä ainoastaan teet teoriaa, niin sä et ikinä opi käytäntöä, ja se vaatii aloittamista. Mun ensimmäiset videot oli surkeita, sun ensimmäiset videot tulee olemaan surkeita. Vuoden päästä kun mä katson näitä videoita, niin nää näyttää mun mielestä surkealta. Mutta se mikä siinä on hyvä, on se, että mulla on sitä materiaalia katsoa taaksepäin ja mä kehityn, koska mä oon aloittanut. Ja sen takia sunkin pitäisi. Jos sua kiinnostaa nähdä, miltä mun videot näyttää vuoden päästä, niin ota tää tili seurantaa. No entä se toinen asia? Kokeileminen. Tää on itse asiassa ensimmäinen video, minkä mä oon kuvannut vaakasuuntaisena ja leikannut tästä sitten pystyformaatin lyhytvideoita muihin somekanaviin. Mä en vielä tiedä tätä kuvatessa, että miltä tää tulee näyttää, mutta toivottavasti hyvältä. Toinen asia, missä mä kokeilin ja opin, oli nämä videot, mitä mä oon kuvannut musiikkitalon edessä, jossa valo on osunut kameraan hiukan väärällä tavalla ja saanut sen näyttämään green screenimäiseltä. Ne on oikeasti kuvattu musiikkitalon edessä, mutta mä oon asetellut kameran väärin. Nyt mä muistan ajatella etukäteen kameran asettelua, koska mä kuvaan harmaa sävyisenä, niin mä en myöskään näe sitä livenä, että miltä se tulee näyttää editin jälkeen. Sen lisäksi mä hankin itselleni ND-filterin, mikä menee mun puhelimeen, joka rajoittaa sitä valon määrää, mikä tulee kameraan, ja sen pitäisi auttaa myös näitä ulkokuvauksia. Jos sä oot jo aloittanut, niin kommentoi jotain tuohon alas, niin mä tuun tsekkaamaan sun videot. Ja jos sä tarvit apua sisällöntuotannossa tai somessa, niin pistä viestiä mulle.